Moro, mä oon Teren ja tässä tulee muutama sananen Puolan ja valko rajalla kiehuvasta hybridisodasta. Tai pikemminkin meidän sisäministerin turvallisuus- ja maahanmuuttopoliittisista linjauksista tämmöisen uhan edessä. Jokainen viime päivinä uutisia seurannut tietää, että eilen valko ja Puolan rajalla tämmöinen hybridioperaatio eskaloitu, kun valko aseistetut joukot kärää maassa olevia siirtolaisia tuolta lähi ja Afrikasta tulleita siirtolaisia Puolan rajalle ja käytännössä painostavat näitä siirtolaisia sitten tunkeutumaan väkisin Puolaan. Ja, ja tota, no, jälleen kerran jokainen viime vuosina uutisia seurannut tietää, että valko presidentti Aleksander Lukashenka on käytännössä, ne, äh, öö, <messi> mutta tota, Venäjän diktaattori Vladimir Putinin marionetti. Käytännössä nämä kaksi itädiktaattoria nyt testaa täällä EUn itäisellä rajalla, että mistä kohtaa mahdollisesti pystyisi tämmöisiä epävakauttavia elementtejä syöttämään Euroopan unionin sisälle. Ja, ja tietysti eihän, eihän Euroopan epävakauttaminen vaadi sitä, että nämä siirtolaiset pääsee kuormittamaan Euroopan sisäisiä resursseja ja, ja turvallisuus, heikentää turvallisuuspoliittista tilannetta, vaan, vaan myös pelkästään se keskustelu, mikä tämmöisestä hybridioperaatiosta alkaa, on omiaan destabilisoimaan Eurooppaa. Siitä hieman myöhemmin lisää. Mutta mut tota, tämä toiminta alkaa täyttää jo, jo sotilaallisen offensiivin tunnusmerkit, joskin näillä tota, siirtolaisilla ei tietenkään ole. Sotilaallisia tunnuksia tai muuta. Mutta se, että, että revitään raja-aitoja alas, yritetään leikata aitoja poikki, yritetään tunkeutua maahan, niin ää, tämä on tietysti täysin tietoista provosointia ää, valko suunnalta. Ja toki nämä, nämä siirtolaiset ei ikävä kyllä, tai ikävä kyllä, eivät ole siis. Ää, vastuussa tästä koko selkkauksesta, vaan he ovat joutuneet ikävä kyllä työkaluiksi tämmöiseen kansainväliseen väliseen poliittiseen selkkaukseen ja, ja tässä käytännössä ikävä kyllä nyt on, puhutaan siitä Euroopan sisäisestä epävakauttamisesta, niin tässä on käytännössä vastakkain Euroopan sisäinen turvallisuus ja vakaus sekä sitten nämä, nämä tota Valko-Venäjän ja itä työkaluina käyttämät siirtolaiset ja, ja heidän heidän tuota, tulevaisuus. Ja, ja, ikävä kyllä sisäministeri Maria Ohisalo ei vieläkään näytä oppineen siitä, että miten tämmöinen hybridisodankäynti toimii ja, ja, ja äh, Oikeastaan ei, ei, ymmärrä, että miksi sydän on pakko välillä kovettaa tämmöistä kriisiä edessä. Ohisalo kyllä oman twiittiketjunsa myötä selkeästi ymmärtää, että, että, et hybridivaikuttaminen on valtiojohtoista laitonta toiminta, toimintaa ja se on kytköksissä ihmissalakuljetukseen ja hybridin vaikuttamiseen ja, ja tota, aiheuttaa epävakautta EU-alueelle. Kaikki tämä on selvästi sisäministeri Ohisalon tiedossa, mutta se johtopäätös kuitenkin jostain syystä tuntuu olevan se, että et tota, et Suomessa on varauduttu laajamittaisen maahantuloon monin tavoin, siis sanoo, sisäministeri Maria Ohisalo, aivan kuin antaen ymmärtää, että siitä huolimatta, että hybridisota ja, ja hybridioperaatiot, niillä on täysin ää, pahantahtoinen vaikutus Suomeen ja, ja tuota, koko Eurooppaan, niin siitä huolimatta tälle asialle ei aiota oikeastaan tehdä yhtään mitään. Tämä ei ole pelkästään niin vartiossa nukkumisen verrattavissa olevaa typeryyttä, vaan sitä, että sä näet, että vihollinen on tulossa, mutta sä et ammu takaisin, etkä hälytä. Ä, omia taistelutovereita ä, punkan pohjalta taistele. Mun mielestä on siis hämmästyttävää, että sä voit ymmärtää, kuinka vakava uhka itädiktaattorien hybridioperaatiot meidän rajoilla on, mutta sä et aio tehdä sille asialle mitään, vaan sä edelleen jankutat ä, kansainvälisistä sopimuksista ja perus- ja ihmisoikeuksista ja kaikesta muusta. Ja tämä mun mielestä antaa semmoisen signaalin Vladimir Putinille, ikävä kyllä, että jos Suomen rajalle tuodaan jonkinlainen konklaavi tämmöisiä kansainvälisen voimapolitiikan pelinappulona käytettäviä siirtolaisia, niin Suomi aikoo alistua siihen hybridivaikuttamiseen ja, ja käynnistää normaalisti turvapaikkahakemusprosessit. Ja näin ollen Vladimir Putin pystyy destabilisoimaan Suomen sisäisen turvallisuuden, todennäköisesti muutaman kuukauden tämmöisellä hybridioperaatiolla, jossa, jossa tuota, Suomen rajalle kerätään tuhansia tai kymmeniä tuhansia siirtolaisia. Ja sitten me ollaan yhtäkkiä jälleen kerran siinä samassa tilanteessa kuin vuonna 2015, että koko sisäinen ää, tuota, poliittinen pelikenttää aivan hyrskyn myrskyn, me ei pystytä yhtenä kansana seisomaan tämmöistä hybridioperaatiota vastaan, ja, ja sitten meille tulee vielä hirvittävä määrä paperittomia ihmisiä, joiden hyvinvointia me ei voida taata, ja, ja tota, jälleen kerran siitä tulee semmoinen repivä sisäinen kiista, joka tietysti pelaa pelkästään Putinin pussi. Ja tämä on mun mielestä, tämä on siis hämmästyttävä, että miten voi olla näin sinisilmäinen ja naivi, aivan niin kuin me ei olisi jo nähty aikaisempina vuosina, että, että mihin tämmöinen toiminta saattaa pahimmillaan johtaa. Koko Eurooppa oli kaksi-kolme vuotta täysin sekaisin. Ja edelleen siellä on paljon, sen 2015 vuoden kriisin jälkeen meillä on paljon selvittämättömiä asioita, resurssivajausta ja kaiken näköisiä ongelmia, joita sen kriisin aikana tuli. Ja silloinkin Venäjä koitti näitä omia, omia operaatioita. Mutta tämä signaali on, on mun mielestä todella huono, minkä Suomen sisäministeri lähettää, ja mun mielestä hallituksen pitäisi vähän topaakammin puuttua tähän asiaan. ja, ja Mä haluan sanoa vielä, että, että mulla ei ole näitä siirtolaisia sinällään vastaan yhtään mitään. Mun mielestä äärimmäisen surullista, että, että, että lapsia, erityisesti lapsia, mutta myös muita hädäalaisia, käytetään tämmöisen voimapolitiikan pelinappuloina. Mutta niin kuin mä sanoin, niin silloin kun kyseessä on maan sisäinen turvallisuus, meidän itsenäisyys jopa, niin meidän on pakko pystyä kovettamaan ja sydäntä sen verran että me ei anneta näille itädiktaattoreille periksi. Nämä ihmiset on ikävä kyllä tässä, tässä sopassa täysin ilman omaa syytään, mutta me ei voida joka käänteessä antaa meidän tunteitten päästä valloilleen ja, ja alistua sitten juuri siihen, mitä nämä lännen viholliset ja länsimaisen demokratian viholliset tuolla idässä haluaa meidän tekemään. Valitettavasti meidän on pakko pistää nyt rajat kiinni ja meidän täytyy saada meidän lainsäädäntöön klausulit, joiden puitteissa me pystytään laittamaan rajat kiinni tämmöisten hybridioperaatioiden edessä. Muuten me voidaan jatkaa meidän maahanmuuttopolitiikkaa aivan normaalilla tavalla. Me halutaan tänne työtä tekeviä ihmisiä. Me voidaan jonkinlainen kiintiö... Ää, tota, humanitaarisia maahanmuuttajia tänne ottaa tietyillä, tietyillä ehdoilla, mutta tämä homma ei voi toimia niin, että meidän naapurivaltio, jonka tarkoituksena on murskata meidän liberaalidemokratia omien valtapyrkimystensä eessä, että me taivutaan heidän tahtoon tämmöisessä asiassa ihan vaan sen takia, että se ottaa meillä liikaa tunteisiin. Näin ei ikävä kyllä voi toimia. Eikä se ole myöskään näiden ihmisten etu, koska jos me päästetään ä, ensimmäinen satsi tätä porukkaa maahan, niin sieltä tulee kymmeniä tuhansia lisää. Kenenkään elämä ei parane sillä, että näille ihmisille uskotellaan ä, Lukasenkan ja Putinin toimesta, että tulkaa tänne meille saattaa paremman elämän ja sitten heistä tehdään, tehdään pelinappuloita ä, kansainväliseen valtapolitiikkaan. Se ei ole kenenkään etu. Mutta nyt. Mä toivon, että Maria Ohisalo ottaa itsensä niskasta kiinni, tämä hallitus ottaa itsensä niskasta kiinni ja se laki muutetaan nyt välittömästi niin kuin kokoomus on vaatinut. Se muutetaan niin, että, että tämmöisiä hybridioperaatioita ei Suomen rajoilla pysty toteuttamaan niin, että, että meidän olisi pakko lain perusteella ottaa näitä ihmisiä tänne vastaan. Mutta sen pidemmittä puhetta toivotan teille mitä parhainta päivää. Palataan ensi kerralla asiaan. Somoro.